No se on Teuvo tässä taas terve ja tässä on vähän aikaa vierähtänyt ja kuten ilmastosta näkee, niin ihan samanlainen ilma on kuin Jokihaarassakin. Ja että vettä sataa. Teuvo otti ja lähti lomille. Teuvolla meinas tulla burnoutti tuolla omalla tilalla ja siellä on kaikki hallinnassa periaatteessa. Siellä on heinähommia olisi ollut, mutta tuota, tuo, tuo kana ja Jallu sanoi, että ne voi hoitaa ne heinäpaalit sieltä pellolta sitten Teuvon paalivarastoon ja sittenhän siinä ootellaan vaan niinku kevättä, niin Teuvo päätti tälle, että lähetäänpä vähän reissun päälle. Ja Teuvo otti ja lähti lentoliput Ranskaan ja ensitöikseen niin Teuvo halusi ostaa itselleen löysin tällaisen pikapin tuolta, tuolta myynnistä löytyi ja ostin tämmösen, että tää meinasin viiä Suomeenkin. Ja mutta nyt ollaan Ranskassa ja lähettiin vähän lomailemaan. Katsotaan, jos muutama kuukausi täällä menisi, että kyllä ne elukat siellä pärjää. Sinne tulee lomittaja ja Jallu ja mummo sitten lupas auttaa myös niistä eläinten hoidossa ja sen semmoista, mutta Teuvon oli pakko lähteä vähän karkuu arkea, että se rupesi käymään niin kovaksi jo tuo homma, kun oli homman perään ja hemmetti kun täällä on kärpäsiäkin auto tänne. Mutta joo, ei minulla tässä oikein, minä olen tässä ajellut vähän Ranskaa läpi ja lähteekö sitä? Lähtihän se käytti. Minä jo ajattelin, että tähänkö se tyssää nyt tää Teuvon lomareissu, kun ei lähde rutkuttimet käyntiin, mutta tuleeko tuolta ketään? Ei tuu nyt. Mä oon vähän katsellut, että täällä on ihan mahoton liikenne on täällä. Tossa oli niin hyvä tommonen pysähdyspaikka, että Teuvo siihen päätti sitten pysähtyä ja Tää Teuvo oli tuolla kaupungissa, olin hotellissa oikein, siellä oli kaiken maailman kylpyammeet oli huoneessa ja sen semmoista ja oli viiniä ja patonkia, mutta ei Teuvo ei niistä oikein ymmärrä niistä jutuista, mitä nyt ei Teuvo muuten tiedä, mihin suuntaan pitäisi mennä. Zincourt, puoli kilometriä, joku tulee perästä, varmaan kohta soi torvet. Ja mennään tänne päin. Mun mielestä se kaupunki on täällä. Joo, Paligny 2 kilometriä tänne päin. Ja minä ajattelin, että lähdetään sieltä kaupungin rauhasta, ei kun melusta sitten pois tänne maaseudun rauhaan ja no sinulla oli kiire. Ja täällä näkyy näköjään maatilojakin. Tuolla näkyy joku vanha ranskalainen maatilakin. Nää ohittelee täällä. Siellä on niittohommatkin jätetty kesken. Varmaan muuten johtuu siitä, että vettä tulee taivaalta. Mutta aika kivan näköinen tommonen ranskalainen varmi tuolla. Pari peltoa siinä ja en tiedä onko elukoita. Ei uskalla ajella tuonne tiluksille päin kahtomaan, että mitä siellä on. Eikä nyt Teuvo oikeastaan ehkä haluiskaan, kun Teuvo on lomalla ja onpa muuten komian näköinen rautatie. Oho, anteeksi. Rautatiesilta. Teuvo varmaan pitää pysäyttää tähän. Herra Jumala, kun mieläksi tänne kääntymään, niin sielläksit sitten ohittamaan. Mutta onpa komian näköinen. Ei oo muuten Jokiharssa tämmöstä siltaa. On muuten pitkä. Pitkä ja pätkä. Se on se vie silmän kantamattomia. Se on vähän kuin Teuvo ja Jallun ystävyys, niin se on silmän kantamattomia, se on sitä tarjolla. Mutta aika hienon näköistä on seutu kyllä. Tuolla näkyy tuo maatilaki. Joku maa, en tiedä yhtään mitä sielläkin.
Veikkaan, että siellä on eläintä on kuitenkin, kun ei tuo muuten oltais tehty tuolla rehua. Tai heinää ei olisi niitetty. Tää puoli, Teuvo on kyllä sen verran maaville, että Teuvo kattoo vähän, että mitä tää nyt niinku näyttää, mutta tässä on näköjään piikkilankaakin lyöty, että se ei ole vielä niittovaiheessa se on sitten vasta seuraavaksi. Mutta joo, se on sitten tuolla Maajussilla, tai eihän mä tiedä, että onko se Jussi vai vaikka onko se, vai, se olisi varmaan täälläpä joku Jose, ei kun ne on vissiin Espanjassa, mutta täällä ne on jotain Didieretä tai jotain vastaavaa. Se on varmaan Didierin tilaa tuo. Sanotaan, että se on Didieri. Ei se kyllä varmaan ole Didieri. Tuollakin on joku tila tuolla. Täällä on tiloja niin maan pirusti. En tiedä kenen tuo on sitten varmaan jonkun toisen Didieri. Mut joo. Nyt ei saa Teuvo jäädä auton alle. Tuolta tulloo. Kauhia on liikenne, että ei ole Jokiharrassa tämmöstä liikennettä nähty ikuna maailmassa. Minä luulen, että tässä autossa on joku häikkänyt. Tää ei oikein tunnu starttaavan. Peruutettaapa tohon tielle. Ei muuten katsottu toiseen suuntaan yhtä, että tuliko sieltä kukaan. Hemmetin kärpäset, kun tulee suuhun asti. Mutta joo. Tää oikein mukavaa seutua on. Ja tää on vähän vaihtelua siihen Jokihaarassa olemiseen. Nyt tulee kyllä niin monen tien risteys, että Teuvolla menee jauhot suuhun. Vaikkei jauhoja ole. Ei tuonne mennä. Tänne päin, sanoo mummo lumessa. Mutta joo, se on minä luulen, että tällainen pieni irtiotto siitä maatila-arjesta niin voi auttaa aika paljonkin siihen, että ei ole semmoista ressinpoikasta. Siinä on jotain, siellä on glaassia myynnissä. Glaassin myymälä. Siinä varmaan on jonkun näköinen palikni tuolta. 0,5 kilometriä kaupunkiin. No se ei ole paljon. Meillä on sieltä hotellihuone. Pitäisi olla ihan keskustassa. Siinä on jotkut Ranskan liputkin lyöty siihen. Tässä on ja joku maatila. On. Ja kahtoke. Nyt on. Siellä on. Onko massikka? Onko massikka siellä? Peruutettaa vähän tohon. Teuvo peruuttaa tohon tiehaaraan. Teuvo haluaa nähdä, että mitä sieltä tulloo tuolta. Oiskohan Teuvo jo jonkun roskikseen päin? Tätä vilkku päälle, niin se on niinku jämptisin. Kaikki tietää, että Teuvo on tässä parkissa. Käydään kahtomassa, että mikä tää on niinku. Mikä kukkeli tää sit on miehiä? Tai nainen. Mistä mä tiedän, onko se mies vai nainen? Mutta joo, on se massikka. Olisiko 8 S? Näyttää isommalta kuin meidän 7, mutta pienemmältä kuin meidän 9. Taas se komia peli on tuoki. Siellä painaa ukkeli hommia. Mutta joo. Kyllä se hommansa osaa. Ei se hyvän näköistä kyntön jälkeen ole. Teuvolta ei puuttunut enää kuin kamera, niin sitten Teuvo olisi näyttänyt ihan turistilta täällä. Mutta mennään sitä. Aha, anteeksi. Ootte ilmeisesti, tai siis minä on ilmeisesti herran tiellä. Anteeksi.
Joo, Teuvo tästä lähtee ihan just. Tää vilkku tonne päin ja ei muuta kuin katsotaan, ettei nyt kukkaa tuu kylkeen. Se olisi ilkeetä, kun on vasta ostettu auto, niin sitten vedettäis jollain rutkuttimella kylkeen tuohon. Se herra kyntää siellä. Tässä on tämmöstä näköjään. On kaiken näköistä pomppua on rakennettu. Tuollakin on jotain. Tuolla, hetkone. Tuolla näkyy puimuri. Tää on varmaan tuo herran tila. Mikä on tuolla kyntää. Siinä on lehmän. Tässä on joku Fromage Fermies. Mitäköhän sekin tarkoittaa? En tiedä. No varmaan myyä jotain tilan tuotteita. Onko ne nääkin sitten sen? Näyttäisi vähän siltä, että nääkin jos sen paikkoja. Mairie. Se oli muuten se meidän hotellin nimi oli Mairie, mihin me... Se on siinä. Ja Ranskan liputhan siinä on, niin kuin minä sanoin. Tuolla on joku kirkon tynkä. Posti. Sieltä voi muuten lähettää no joo. Voi lähettää. Mihinköhän tänne uskaltaa autolla ja tuolla on joku parkkipaikka, ajetaan sinne. Tää ei kyllä varmaan ole yleinen parkkipaikka, mutta tuohon sopisi kyllä Teuvo auto tuohon ruutuun. Jos nyt ei hirveästi kolhita noita muita autoja, niin jos se nyt tohon. Sehän meni siihen, kun mummo lumihanke. Ei kun siis mummohan on siellä Jokihaarassa, mutta joo. Lähetään kirjautuu hotelliin ja käydään vähän kahtelemassa, että miltä se Ranska sitten näyttää. Oliks täällä jossain suojat? Tuolla on suojatie. Eiks tässä sitten ole suojatietä? No eihän tässä oo. Tässä on joku tämmönen vesilähde. Tossa tuohon paljon vois muuten Teuvo ja Jallu hypätä vähän pesseytymään. Mummo vois tuoda sitten meille virvokkeita, mutta joo. Annetaan se nyt olla, kun ei täällä kuitenkaan oo Jallua ja mummoa mukana, niin ei tarvis sitten... Uskaltaako tästä niinku pompata tien yli? Ei tullut ketään mistään. Käydään hotellissa. Mennään sagnata itet sinne sisään. Minulla on laukut tuolla autossa odottaa. Mie en niitä viittinyt raahata nyt, mutta katsotaan, jos saatais meille huone ja sitten päästäis vähän ehkä majoittumaan ja ehkä peseytymään ja sitten lähdettäis kattoo kaupungissa löytyykö täältä mitään ruokapaikkaa. Mutta nähdään myö ihan kohta. No niin, se olisi nyt hotellissa majoittauduttu ja niin kuin näkyy, niin vesisadekin loppu. Nyt on aurinkoinen keli. Teuvo on ihan kuin olisi etelän lomalla. Tai siis onhan Teuvo etelän lomalla, mutta nyt voitais lähteä katsomaan, että mistä me löydetään sitä ruokapaikkaa. Kun tossa oli kyllä tossa hotellissakin oli ravintola. Tossa olisi muuten postitoimisto, voisi lähettää Jallulle ja mummolle postikortinkin tätä Ranssanmaasta. Ne ei ole varmaan ulkomailla käynytkään, paitsi se mummo vissi jossain Hollannissa, mutta tästä varmaan uskaltaa mennä yli. Täällä on jonkun sortin katedraali vissiin. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Tää on jännä, että täällä niinku nämä ihmiset ei sano minulle mitään. Ne vaan kattelee pitkään, että mikäköhän turistituokio. Täälläkin on tällä kovian näköinen suihkulähde. Teuvo pihallekin sopisi tommonen. Ja sitten tuossa on joku patsas.
Monument aux Créateurs de France. Onko tää nyt sitten se semmonen niinku Ranskan rakentajien monumentti? En tiedä, pyssy silloin kädessä. Periaatteessa Jokihaaraakin voitais rakentaa tommonen, missä olisi minä ja Jallu saunavihta kädessä. Se olisi semmonen Jokihaaran rakentajien monumentti. Ja sit mummo voisi olla siellä jossain taustalla jonkun kaulimen kanssa huitomassa. Se olisi kyllä komian näköistä. Mutta tästähän pitää räpsäyttää kuvaakin. Otetaan tuosta kuva. Otetaan kuva siitä talteen muistoksi albumi. Sitten täällä on jonkun sortin katedraali. En tiedä pääseekö tänne mistään sisään. Ei varmaan pääse. Se on, en tiedä. Kierretään tätä. Hyvää päivää, bonjour. Ei nää ei puhu mulle mitään. Tää on kyllä vähän tämmönen sisäänpäin. Täällä on joku leikkikenttäkin. Täällähän kato, siellä on raktorikin. Siellä on joku Stetsoni ukko tuolla. Täällä on kierrätys, jonkun polkusi pyörä. Nyt ei oo muuten Penan. Toi ei varmaan oo Penan pyörä. Saman värinen on kyllä kuin Penan pyörä, mutta... Le Hau de Bosques. Jaha, en tiedä. Teuvo on kyllä liian iso näihin kiipeilytelineisiin, niin ei Teuvo eikä... Jos Teuvo menee tuohon putkeen, niin se on tukossa. Mutta joo, hienon näköinen on leikkipaikka. Siellä on laivaa ja on karusellia ja on penkkilöisiä ja sen semmoista. Tää menee jonne tänne päin. Tuolla näkyy jotain ravintolan tyylistä. Anteeksi, mutta tässä menee suojatie. Jokihaarassahan ei tällaisia olekaan, mutta Ranskassa on. Joo. Kochi Express. Tää on joku, tossa on joku paakelssipuoti. Minä käyn kysymässä, jos sieltä sais vaikka kahvia tai jotain nisua ja sen saa. Kysytään, että löytyykö mitä täällä olisi niinku tekemistä ja sellainen suomalaisille maajussille, niin Teuvo käy tossa pyörähtämässä. No niin, nyt on paakelsit vetty naamaa ja sen verran sai tietoa tuossa, että siinä missä oli se massikka siellä pellolla kyntämässä, niin se oli joku Thierry omisti maatilan. Se on tuossa ihan vieressä se tila ja se sanoi, että siellä on tänään vähän sellainen avoimet ovet ikään kuin, että sinne saisi mennä toljottelemaan, jos haluaa. Ei Teuvo muuten olisi mennyt, mutta Teuvo vahingossa tuossa sanoi, että Teuvo on maanviljelijä tuolta Suomesta, niin ajateltiin sitten, että no, voisi sitä käydä katsomassa, että minkälaista se maanviljely on täällä Ranskassa päin. Ja kävellään tästä nyt sitten sinne maatilalle. Ei pitäisi olla kauhia matka muistaakseen. Ja niin ne sanoo, että ihan tuossa on toinen postitoimisto. Eikö toi on muuten se sama? Niin tossa on toi Teuvo hotellikin. Teuvo melkein eksy jo. Joo. Teuvo menee käymään nyt maatilalla ja katsotaan sitten, että siinä oli muistaakseni se joku puotikin. Käydään siinä. Tuossahan tuo näkyykin tuo maatilan portit jo. Ja tiedä mistä täältä niinku pääsee sisään. Mistä pääsee sisään, se on toinen juttu. No tässähän on portit auki. Uskaltaakohan tänne mennä? Mutta toisaalta se myyjä sanoi siellä selvällä englannin kielellä, että täällä on ihan avoimet ovet. Siinä on pioneerisiemenet, on näköjään tuommoiset trukkipiikitkin löytyy.
Tää on hirveesti löydy mitään tavaraa. Täällä on kaikki varmaan piilotettu vähän katseelta. Täällä on jotain juttuja. Kanoja täällä on ainakin. Lehmälöiset ammuu. Tää on kyllä kiva tämmönen. Vähän erinäköinen, kun siellä on kato kananmuniakin löytyy. Tuolla näkyy lehmiäkin. Tää on vähän kuin tulis kotiin. Tulee semmonen kotifiilis kyllä tästä, että vähän tulee niinku ikävä jo Jokihaara, mutta eihän tässä olla oltu reissussa kuin pikkasen aikaa. Muutama päivä sinne tänne. Täällä on lehmä navetta. Niillä näkyy olevan ruokaa. Ihan hienon näköisesti on hoidettu. Tää on en tiedä, uskaltaako tänne. Täällä ei ketään muita näy täällä. Täällä ei näy edes. Ovet ei avaudu meille. Se on ihan selkeä juttu, että tuonne ei ole mitään asiaa. Täällä on Strautmanin mikä tuo feed-mikseri löytyy. Sitten löytyy näköjään peräkärryä. Se on näköjään vähän niinku paalin muodossa. Sitten meillä näkyy oleva kylvökone. Tää on paljon pienempi kuin meillä. Ja sitten Tomahawk. Onko tää nyt sitten semmonen, millä ammutaan sitä olkea sitten noille eläimille? Täällä näkyy tää puimuri. Tää on kyllä komian näköinen puimuri. Massive Fergusonin onko tää beta-malli? 7360. On komian uuden näköinen peli on. Siellä on kaikki letkut ja putket on aika uuden näköistä. Ei ole paljon ajettu tuolla. Sitten löytyy pöyhintä ja sitten löytyy tuommoinen Kovailin paalain. Ei ole semmonen, ei saa pyöriteltyä niitä. Ja sitten on tämmönen niittokone. Diskpaini. Tää on semmonen varmaan reilu 3-metrinen. Se on varmaan ihan soiva peli tännekin. Täällä on paalit jonossa. Tuolla on joku vanha puimuri. Tuolla vetää se maantilan omista ilmeisesti. Sillä on näköjään jäänyt tänne vielä oljet. Sen kannattaisi nää ehkä paalata. Ja kyllä veikkaan, että se tietää tänne. Että se on vaan odottaa, että tänne vähän ehkä kuivuu sateen jäljiltä. Siellä se. Nyt kun se ei mennään katsomaan, että onko täällä mitään muuta täällä sen tilalla. Kahtellaan tässä ihan rauhassa. Siinä on näköjään lantaa kassaa, sitten on lietesäiliö. Siellä on näköjään jonkun verran lietettä. Sitten mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy peltoa ja Horssin kultivaattori siinä. Silläkin on hommia tiedossa siis. Laakasiilo. Teuolla on näitä vaan 3, tällä on vaan 1. Ja onpa komian näköinen pottingeri tuo karhoti siinä. Se on. Mitäs täällä sitten on? Täällä on jotain. No smoking. Propeidita. Mitä? Täällä on lampaita. Joo. Noniin. Eihän siinä hittoikaan. Tuleekohan tuohon sitten villaa vai mihinköhän ne mennöö? No, minne. Ja sitten täällä on jotain. Ei kun Teuolla oli 3, niin täälläkin on 3, mutta nyt täytyy sanoa, että Teuolla on pienemmät bunkkerit kuin tällä herralla. Voi piru viekö. No, mutta ei se tee sitä tilasta niin isoa, jos on isommat bunkkerit.
Täällä on sitten jotain. Täällä on villaakin tullut. Ihan vähän. On. Mikäs täällä on sitten jonkunnäköinen Ai täällä pystyy tekemään kangasta sitten. Herra. Thierry? Vai mikä Thierry? Miten se? Jotenkin silleen se laita. Minun mielestä se on Thierry ja se nainen siellä Thierry. Mutta en minä sitten tiedä, että kumpa se on se oikein. Pitää kysyä herralta itse. Onko vanha Singerin ompelukone? Sanger, ei lue mitään. Siellä on jäänyt luukut aukikin. Mut joo, aika kivan näköinen on tilus on herralla. On parit pellot ja kasvaa maissitkin. Onko se maissi? Taitaa olla maissi. Toisilla tuossa vähän se työsarkaa vielä mutta ootellaan, jos tuo herra tulee tänne, niin pystyttäisiin sitten vähän kyselemään, että mikä on niinku homman nimi. Mut me palaile ihan kohta. Niin nyt on sitten Thierryn kanssa on juteltu. Ja se vähän kertoi tästä omasta tilastaan ja Marhal, Altti, Varit, Barber, Instrument. Aha. Okei. Siinä on jonkunnäköisiä iskulauseita nyt, en edes oo huomannut tollasia. Onella on kielellä. Niin se kertoo vähän sen, että tässä on vuosisatoja ollut jo lammastila ja tää lammastila on tosi vanha, niinku tää rakennuskin näkyy, että tää on vanha. Se on useamman 100 vuotta vanha lampola. Toimii edelleen, sit on vähän paranneltu ja ja sitten silloin joku parisenkymmentä lammasta nyt, silloin tavoite, että tulisi vähän lisää, mutta ei nyt ainakaan vielä. Ja sitten silloin parisenkymmentä lehmää tossa. Se on just sellainen sana, että sellainen sopiva, mitä niinku näillä nyt pystyy pyörittämään näillä pelloilla. Silloin kyllä tavoitteena, että ostas vähän lisää peltoa tuosta naapurista, mutta se on vähän jäänyt. Mutta komian näköinen traktori sillä on kyllä. Vaikka tää nyt onkin vähän tarvisi ehkä pientä painepesuria, mutta ei ne aina ole Teuollakaan ollut puhtaita vehkeitä. Siis jos puhutaan traktoreista ja koneista, niin ne ei ole aina ollut, mutta se kyseli, että mikä mi on miehiä, niin minä sitten kerroin, että mikä on ja maanviljelijä ja Suomesta ja Jokihaarasta ja se ajatteli, että no mitä siellä täällä teet, että Teuvo sanoi, että Teuvo on lomalla. Ja Teuvo on nyt niin kuin lomalla vähän töistä ja se sanoi, että no haluatko tulla töihin tänne. Ja Teuvo sanoi, että ei perkutiralla, että Teuvo lähti jos töitä pakoon. Että sanoi, että ei, mutta hänellä olisi noita kyntöhommia itsellä aika paljon. Sen lisäksi hänen pitäisi paalata noin paalit tuosta, niin se sanoi, että siellä voit ottaa tuolta katoksesta toisen rattoriin ja jos haluan paalata nuo oljet, niin olisi kuulemma erittäin niin kuin kiitollinen avusta, että hänelle ei ole ketään täällä apuna ollut, että yksinään saa paahtaa sekin. Minulla on tietysti aina välillä ollut mummo ja Jallu on ollut siinä, mutta muuten on Teuvokin saanut paahtaa aikaa yksinään. Mutta periaatteessa voisin vaikka vähän avitellakin tätä herra Thierry. Niin katsotaan jos jotain kehitellä. Mutta minä luulen, että tämä vlogimallinen, tämä ensimmäinen jakso nyt pyötetään tähän ja katsotaan, että voipi olla, että Teuvolla kyllä vähän käet syyhyäs noihin olokiin, mutta voi olla, että työ seuraava kerran näette, niin Teuvo on taas vanhaa Teuvoa, että Teuvo ei osaa pysyä poissa pellolta, mutta se on semmonen niin kuin, että adiossa s'il vous plaît, vai miten ne täällä sanotaan, mutta
nähdään taas sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjesta. PlayStation